Mikä ankara, aivottomaan vaan räpötyräpää. Part 2, bitches. Tuliko näytä, tuli taas vääntää silloin kun huvi taas säätää. Sivun jumita kääntää, niin sydämet tuli taas säältä. Kuninkaan ääntä, ei voi kumminkaan häätä, kumita päältä. Tuli tää räppä, rumi tehtä, mielen kielen kurita päätös. Halve viihin kuuntele, salettiin ja muutelle. Mimilläs on tauti, se on allergiinen kuteille. Hakka siitä aata, riiku hakkas kiitä tatamis. Shitti edelleenkin hotin, hakka siitä napalmi. Miten friikista aalit, no ne ripuki olos. Paket sille liekke, turki, pipuri, logo. LTIM, se kuka liekes kun raakel. Täs etin jälkeen muuta mieles kuin aamen. Haastaa harvemmaa, teillä voi jatkaista sarmeja. On kylmä ja kova niinku koiran paskaa talvella. Kuka mä oon, muistakaan vaan sen lapset. Tulta syöksevän leijonan laserkatse. Nympä skarppaa vähän. Okei. Paska rimmat on yhä, no homikoita parhaasi. Muuten viidakko ykätä, mogli voita tartsaa. Niin ura pohti, älä herra, valitse mikki. Setti syytä vitulaa, kun leppa pahiksen siitti. Se on niikee, olla tio baaris. Konna tio daamis, poika korja tio saalis. Kato ollakin jo maalis, pitun kolja tio daavid. Menee homma tio kaalis, kun mä en olla tio baaris. Enempä kenenkäs veden täällä pidä auko helttaa. Menetään eteenpäin linjaa, jos lauko kelpaa. Edetään vedetään, jos kerretään, jos lauko kelpaa. Edetään leveämpää, kuin jenki räppäri auto telkas. Herran pikku paska, mitä enää vittu vastaa. Sano mua paska, sun nenä vittu kasvaa. Ei heitteri lasasi, paket centeri takasi. Kun riimittää ne dopei, kun seteli kasarin. Mitä sittenkin? Okei. Rokka promi lentää kaksi, jota torille vaan taksi. Fysistä ja silti jota koville vaan paksi. Viina kun hankki, parempi niin ja mun pankki. Ja sun julirulla yhtä hiljaa kuin tankki. CVC, VVE, räjähtää kun VTC. Perselee, persetee, sovi vitu VCC. Ilman kun sortuu vittu baareis mustaa. Kun setit yhtä näästi kuin Karle kustaa. Ei nää must meno kuva, fätti ja taidot. Tehdään must elokuva, räppi ja vaimo. Kun nääkin julkaisuut valmistuu näin nopee. Niin kuin Rubikin kuutio värisokel. Nykki pikavi niitä viittejä antamaan. Se Kaiser, se Nikke Ankara. Ihan höylyn peli yhtä talettiin. Sitten tää on äikän tunti. Hyvä parempi Nikke. Sitten jos mä heitän pienen vielä, niin pienen ekstra tähän. Elikkä se menee. Tervetuloa. Nikke pienee mieleen. Sille tielle viene. Siellä on pienet vihreät miehet, kun on siinä tielen vielä. Ei vaan joutuu seivaan, mä feidän ton kun heilaa. Seivat on kun seiva, itteni peilaa joku reivaa. Hävetti chiika peliies, kun märettiin liikaa. Kädetkin viiraa eilisest, kun lähettiin viinal. Väännettiin vipaa, ei muita havaintoja illa. Viekää mut joku vitun parantola sillä. Ehkä oppisi olemaan rokka, koppisit komemmat. Missun toki siis oleella, poika ottisit molemmat niille. Raskasta vastata ja paasata. Kun puhun paskasta, paskasta ja paskasta. Turha alkaa vinkuu vika kerta. Kun jauha niistä kulmahampan kimppuu dika verta kuin rauha rista. Kaikenlaista linnun laulu mun korvani, ne haukkuu mun oudos. Mä haukun niit normaaliks. Vittu muoja.